Oikein hyytävää iltaa kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa jälleen kerran tänne Ossin Leffa-artisto-kanavalle. Tänään meillä on elokuva sitten vuodelta 1957. Ja tänään me puhutaan Jacques Tourneurin tai Tourneurin ohjaamasta elokuvasta Curse of the Demons. Korjaan Curse of the Demon. Mulla ei siis mitään hajoa, miten toi ohjaajan nimi laustaa, mutta Jacques Tourneur, mennään sillä. Elikkäs tämä elokuva, mitä mä pidän tässä kädessäni parasta aikaa, niin mä kuulin, että tää on niittänyt vähän niinku kulttimainetta tässä vuosien varrella, ja mä ajattelin katsoa, että mistä tässä elokuvassa on kyse. Mä siis ostin tämän kirpputorilta jokunen aika sitten, ja sitten kun se oli tuolla katsomattomien elokuvien pinkassa aika pitkään, niin mä ajattelin, että no, hitto, että otetaan se tähän Kauhun 31 päivää sarjaa, niin saa vähän katteltua näitä tämmöisiä katsomattomia kauhuelokuviakin pois. Eli kyllä, kaikki elokuvat, mistä mä tässä sarjassa puhun, niin ne ei ole kaikki semmoisia, mitä mä oon nähnyt aikaisemmin, että osa on sitten uusia tuttavuuksia. Ja tosiaan tämä versio, mikä meikäläisellä on, niin tämä sisältää kaksi eri leikkausta tästä kyseisestä elokuvasta. Elikkä alkuperäisen brittiversion Night of the Demon ja sitten ton lyhennetyn amerikkalaisen version Curse of the Demon. Se mikä ero näillä on, on se, että tää brittiversio on 95 minuuttia ja sitten tää lyhennetty jenkkiversio on 82 minuuttia. Ja meikäläinen kaikessa laiskuudessaan, toivottavasti annatte mulle tän anteeksi, koska mulla on aika paljon leffoja katsottavana, niin mä katselin tämän 82 minuutin version, eli me puhutaan tänään tästä Curse of the Demon-versiosta. Ja kun IMDb:stä löytyy tälle elokuvalle suomenkielinenkin nimi, niin pakkohan sen tässä mainita. Eli Suomessa tämä elokuva tunnettiin nimellä Paholaisen palvelija. En tiedä, että onko jollain tästä joku vanha vuokrakasetti olemassa tai jotain. Tässä elokuvassa seurataan tämmöistä Dana Andrewsin näyttelemää psykologia, joka, no, kohtaa tämmöisen ikävän tragedian tässä elokuvan alussa, ja hän huomaa, että hänen kollegansa on tapettu. No, epäilykset ja johtolangat johtaa tämmöiseen saatanan palvonta kulttiin tai johonkin vastaavaan. Ja aletaan, tai jotkut alkaa yleisesti epäillä tässä sitä, että joku paha demoni on tappanut tämän hänen kollegansa. No, tämä Dana Andrewsin näyttelemä psykologi ei todellakaan usko tämmöiseen höpönlöpönlöppöön. Mutta sitten tämä kyseinen kaifari saa tämän paholaisen kirouksen tai tämmöisen manauksen omille niskoilleen. Ja sitten hän ehkä alkaa pikkuhiljaa erilaisten tapahtumien kautta uskomaan siihen, että mahdollisesti joku paholainen on voinut ollakin asialla. No sitten tämä päähenkilö alkaa vähän kaivaa enemmän niin kuin tästä ihmeellistä kultista ja tutustuu tämän kultin johtajaankin. Ja loppuviimeen alkaa sitten jahtaamaan tätä kyseistä tyyppiä, koska hän epäilee, että tämä kulttijohtaja on hänetkin sitten manannut kuolemaan. Ja endgameinä tässä elokuvassa on oikeastaan se, että tämä päähenkilö yrittää saada siirtyä sen manauksen sitten tämän manauksen langettajan niskoille. Tässä oli joku sellainen paperilappu, mikä oli tyyli sujautettu tämän tyypin taskuun, ja se aiheutti tämmöisen jonkinnäköisen kirouksen hänen päälleen, ja hänen piti sitten siirtää se eteenpäin, jos hän ei itse halunnut joutua uhriksi. Apua tämä kyseinen psykologi saa sitten tämän hänen edesmenneensä kollegan veljen tyttäreltä, jos nyt muistan oikein, mutta tämmöinen kaunis nainen joka tapauksessa sitten hyppää hänen kanssaan tähän seikkailuun, ja he yhdessä sitten yrittävät selvittää, että mitä he voisivat tehdä pysäyttääkseen saatanan palvonta kultin ja tämän itse paholaisen. No tässä elokuvan alussa kyllä heti meille näytetään tämä kyseinen paholainen, mikä oli aika yllättävää tämän ajan elokuvissa. Siis yleensä monsteria haluttiin niin kuin vältellä viimeiseen asti, ettei haluttu näyttää sitä hirviötä. Mutta joo, tosiaan hirviö näytetään tässä pariin otteeseen ja se on omalla tavallaan niin kuin tosi huvittavan näköinen, mutta siitä kyllä huomaa siitä hirviön niin kuin maskeerauksesta ja kaikesta tämmöisestä, että se on niin kuin yritetty ainakin tehdä niin kuin ihan vakavasti, ja mulla jää vähän mixed feelings siitä silleen, että onko se nyt huvittava se paholainen vai ei. Tykkäsin myös semmoisesta kohtauksesta, kun tämä psykologi menee tämän jonkun saatanan palvonta tai paholaisen palvontakultin taloon sitten hiippailemaan keskellä yötä, ja sitten se törmää sen äijän kissaan siellä
Ja sitten yhtäkkiä, kun tämä kissa hyökkää tämän miehen kimppuun, niin sitten niin kuin kasvaakin iso joku leopardi tai joku panteri tai vastaava. Mutta tosi siinä kohtauksessa kyllä huomaa, että tämä Dan Andrews taistelee sitten ihan tämmöisen pehmolelukissan kanssa. Mutta ihan tunnelmallista 50-luvun kauhua tämä ehdottomasti on, että siis tämmöistä niin kuin, siis tässä ei niin kuin jahkailla. Tässä niin kuin nämä ihmiset selvittää näitä asioita ja menee niin kuin eteenpäin tässä juonessa. Mä tykkään tämmöisestä, niin kuin missä selvitellään niin kuin jotain tämmöistä mystiikkaa tai jotain muuta vastaavaa. Että tässäkin niin kuin on semmoinen kohtaus, missä tämä kysyy sitten hänen kollegoiltaan tämä psykologi, että hei, jos mä vihellän teille tunen, niin osaisitteko sitä tunnistaa se? Ja sitten se viheltelee sitä ja sitten siinä on semmoinen intialainen äijä ja sitten vissiin joku tämmöinen brittiäijä. Ja ne on silleen, että joo, että niin kuin käy se ilmi, että molempien kulttuureissa se sama sävel on niin kuin joku sävel, millä houkutellaan jotain demoneita esille tai jotain vastaavaa. Ja tää oli mun mielestä tosi jännittävää. Ja tässä oli oikeasti mun mielestä hyviä semmosia niin kuin pitkitettyjä jännityskohtauksia. Että kävellään just jossain pimeällä käytävillä ja sitten et ikinä tiedä, mitä niin kuin seuraavaksi tapahtuu. Et kyllä mä voin hyvin ymmärtää, että miksi tää on tämän kulttistatuksensa ansainnut. Ja mä voisin antaa tällä arvosanaksi vaikka 6/10. Ei nyt mikään silleen super ihmeellinen elokuva, mutta kyllä niin kuin tämmöisenä niin kuin tämä menee, että ajaa hyvin kyllä asiansa. Jos pitää nyt jotain semmoisia miinuksia tähän keksiä, niin en mä tiedä, eipä nämä päähahmot nyt mitenkään kauhean kummallisia karaktäärejä on, ja sitten tässä loppupuolella vähän tulee tämmöistä hypnotismikohtausta, että kun yrittää hypnoosin avulla saada yhdeltä äijältä selville, että kuka on näiden juttujen takana ja näin, niin ne mun mielestä vähän jotenkin silleen jarruttaa tätä hommaa. No, tämä ei ole pitkä elokuva. Viihdyttäkää vaikka itseänne, jos tämän elokuvan saatte jostain käsiin, tai jos se löytyy sieltä jo hyllystä, niin katselkaa ihmeessä pois. Kyllä tämä niin kuin meni ihan tolleen lauantai-illan viihteen. Jes, kiitoksia kaikille katsojille ja meikälän jatkaa tässä kauhuelokuvien katselua ja jatkakaa tekin. The train must have hit him and dragged him. I thought he was on the other side, sir. Don't be ridiculous, Simmons. Look at him. The train must have hit him.